Tommi Penttilä, Nibagos-valmentaja. Suomen Cupissa laulu loppuu nyt tähän kohtaan. Pyövelit voitti täällä teidät kotikentällä maalin erolla. Jännittävä peli, tasainen peli kaiken kaikkiaan. Mihinkäs tämä homma lopulta ratkesi? No kyllä se varmaan sitten loppujen lopuksi tuohon maalintekoon ratkesi. Että yksi maali enemmän ja ei ollut meiltä ihan paras peli. Että jäi niin kuin paljon senkin osalta hampaan koloon, mutta tänään tämmöinen tulos. Yes. Ei ollut paras peli teiltä tänään, niin se varmasti erityisesti harmittaa, että sillä omalla hyvällä pelillä tänään olisi voinut hyvinkin sen jatkopaikan ottaa. Olisi varmasti ja tosiaan niin kuin sanoin, niin vähän paremmalla viimeistelyllä niin olisi voitu sitten tälläkin pelillä jatkopaikka lunastaa, mutta täytyy sanoa, että kyllä kaverilla oli maalivahtipeli oli kunnossa tänään, että hienoja torjuntoja. Niitä teidän takaiskuja kun katselin, niin vaikutti, että aika moni lähti semmoista omista virheistä tuossa keskialueella ja kaveri tuolla taidolla, mitä turkulaisilla tänään joukkueessa oli, niin kyllä aika hyvin rankasi niistä. Taitava porukka, pystyy virheet sitten hyödyntämään ja tosiaan tuli varmasti paljon virheitä ja karvauspeliäkään meille tänään ihan luomissa, että vähän turhaan helposti pääsivät tulemaan sitten tuosta keskialueen yli, että se oli ehkä tänään se meidän kompastuskivi. Alkoiko lopussa jo vähän jalkapainaa, vaikka hyvin kiri siihen loppuun saitte, niin Riku Anttila muun muassa avauserässä tippui jo kokoonpanosta pois. Kyllä se varmaan painoi aikaisemminkin, että me jouttiin tänään mennä kyllä kapealla materiaalilla, että meillä oli osa pelaajista ajunnujen mukana, että oltiin laskettu, että näillä ukoilla pärjätään, mutta siinä tuli tosiaan ikävä loukkaantuminen Rikulle avauserään ja sitten jouttiin jo kaventamaan siinä vähän pelaamista ja muuttaa sitten systeemejä, mitä oltiin suunniteltu, että kyllä siellä kuormitus tuli meidän avainpelaajille aika paljon ja varmaan näkyy sitten jossain vaiheessa tuossa kolmannessa erässä. Teillä oli muutamia ylivoimia tässä ottelulla. Vähän vaikutti siltä, että pikkusen oli tehotonta tänään tuo ylivoima pelaaminen. Oli tänään tehotonta ja ei ollut oikein hyvä perjantain pelissäkään, mutta kyllä siinä täytyy taas antaa kaverille siitä kanssa kehut, että alivoimapeli oli tiivistä, että sieltä oli vaikea löytää aukkoja, että se vähän pyöri siellä nelikon ulkopuolella se peli ja ei saatu sitten sieltä hyviltä vetopaikoilta oikein niitä ratkaisuja haettua. Tuli vähän pienistä kulmista. Siinä 3-6 tappioasemassa niin alkoi tuolla kuuluttajan tontilla vähän tuntua siltä, että olikohan tämä peli siinä, mutta hyvän kirinte siihen loppuun teitte ja kavennus ensin 4-6, sitten 5-6 ja lopussakin vielä oli ihan saumaa ehkä hakea sitä tasoittavaa maalia, että ainakaan niin kuin taistelun puutteesta tänään joukkuetta ei voi missään nimessä syyttää. Ei voi, että toisessa erässä vähän sen loppupuolella tuli semmoinen olo, että nyt niin kuin vähän leuat tipahti alas siinä niiden parin maalin jälkeen, mutta perätaululla sitten vähän puhuttiin asiasta ja kolmanteen erään tultiin kyllä niin kuin taistelemaan voitosta ihan tiukasti ja lähelle, mutta ei riittävästi. Teillä on ollut aika kova ottelutahti, eli oli se edellinen Suomen Cupin ottelu RSP:tä vastaan, sitten kävitte perjantaina Vaasassa, sunnuntaina taas kotipeli, eli tämä äsken päätynyt pyövelitottelu, ja vielä ensi viikon perjantaina pelaatte Kauhajokeen vastaan, että tämä on aika kova ottelutahti tällä hetkellä päällä. No en mä tiedä, ei se tahti kovaa ole, että kyllä pelejä saisi olla enemmänkin, mutta se, että jos ollaan totuttu siihen, että pelejä on harvakseltaan, niin sitten se aina vähän painaa, että ei tämä niinku liian kovaa ole, mutta ehkä se on sitä tottumuskysymystä, että sarjassa on niin vähän pelejä ja pelataan harvakseltaan, niin sitten ei ehkä aina niin kuin ole ihan energiavarastot täynnä sit joka peliin, mutta kyllä en mä tänään pistäisi kuitenkaan sen piikki, että ehkä just se oli se ensimmäisen erään loukkaantumiset siinä, että joutu pari jää käydä sivussa ja sitten jouttiin kahdella kentällä pelaamaan siinä sitten ekassa erässä jo, niin se oli ehkä lopusta pois, mutta näin tällä kertaa. Mutta juhla jatkuu. Nämä pelithän on pelaajien ja varmasti valmentajien juhlapäivä. Eli perjantaina taas, kun tämä pettymys on pureskeltu, niin ollaan taas hyvällä ilmeellä Kauhajokea vastaan pelaamassa täällä Hollihaassa. Joo, varmasti ollaan. Nyt saadaan sitten keskittyä tähän omaan sarjaan. Että ei ole enää tätä Suomen Cupia sitten siellä välissä. Että nyt sitten keskittyminen niihin peleihin. Ne on kuitenkin meille niitä tärkeimpiä. Että toki tuolla oli tosi pettyneitä jätkiä kopissa ja toive oli kuitenkin, että päästään pelaamaan kenties jotain liigajoukkuetta vastaan vielä tänä vuonna, mutta nyt se ei toteutunut ja nyt keskitytään sitten sarjapeliin ja tavoitteet siellä on kovat, niin kaikki energia sinne.